Meidän tämä idea oli, että me kerätään teille lisää dataa siitä, mitä sen kauppakeskuksen oikeasti kannattaisi laittaa. Koska teillä se ongelma oli just se, että te ette oikein tiedä, mitä siinä just nimenomaan pitäisi tehdä, että sinne saisi lisää kävijöitä ja siitä saisi viihtyisämmän tilan. Joo. Tässä kysyttiin niinku ihmiset täällä koulussa ja meillä vastasi noin 150 ihmistä tähän meidän niinku, kysymyksiin. Ja tässä näkyy, niinku, että mitä ihmiset eniten haluaa. Ja tietysti tämä suurimmassa suosiossa on ollut nämä ravintola- ja kahvilatilat, vahvana tuotantojen muotiliikkeet ja sitten toi, jossa ei ole mitään, niin se on niinku, aktiviteetteja tai muuta tämmöisiä niinku, liikuntatällaisia niinku, tiloja esimerkiksi. Ne oli todella suuressa suosiossa, sitten tuo elektroniikkakauppa myös oli. Ja niitä kauppoja, mitä sitten niinku ehdotettiin, vaikka tai noita kahviloita, oli esimerkiksi, niinku noin suurimmat oli noin niinku Espressoa, Arnolds, muita oli niinku tai Starbucks-tyyppistä. Sitten ravintoloita oli niinku, just niinku, aika pitkälti myös niinku aasialaista niinku jufua, sitten tätä erilaisia sushipaikkoja, piknikkiä. Sitten myös yleisiä oli niin pikaruokapaikan tyyppisiä, kuten Hesburger, McDonald's, Burger King ja tällaista. Mutta me otettiin tuoda nyt esiin, että tässä kuitenkin nämä niin itse vähän paremmat ravintolat tai ruokat, missä voidaan olla. Sitten, mikä oli tosi yleinen, että monet ihmiset otti niin kuin kirjakauppoja, niin kuin Jameraa, jossa saa myydä niin kuin koulukirjoja, ja suomalaiset kirjakauppaa. Nimittäin, koska toki tämä kaunein on aika silleen, niin kuin, hyvällä niin kuin etäisyydellä muistakin koulukeskuksista. Ja kaikki muut niinku kirjakaupat on niinku Sellon suunnalla, niin se olisi tosi järkevää niinku saada vaikka tänne kirjakauppa, josta niinku oppilaat tai vanhemmat voi käydä hakemaan niiden niinku lapsille niinku koulukirjoja, jotka on todella niinku tuottaisaa. Sitten Giganttia ja Power, joka tällaista kauppaa, että myydään elektroniikkaa tai siellä liittyvää asioita, oli myös tosi yleisiä. Sitten vaatekauppa, kuten Sara, HRTM ja muuta tällaista, oli myös todella yleisiä. Jos niinku muotiliikkeiden ylipäätään oltiin ehdotettu myös Intersporttia ja kaikkea muutakin. Ja sitten myös lopulta tuo kosmetiikkakaupo, että tuo Emotion oli kaikista yleisin niin kuin äänestetty, mitä tänne oltiin laitettu meillä. Ja älä vielä siis. Tässä on nyt tosiaan semmoinen, että kun kauppakeskusta miettii vaikka jotain Selloa tai omenaa ja näitä muita, niin siellähän tosi semmoinen iso asia, mitä sieltä mennään shoppailemaan, on just nämä niin vaatteet. Tai sitten myös elektroniikkaa, mutta omenossa ei tainnut olla mitään elektroniikkaa. Ja teillä on se osasto niinku todella huono. Et siinä olisi niinku paljon kehitettävää. Niin. Sitten viihtyisyyttä, kun kysyttiin myös, että mikä niinku saisi viihtyisyyttä sitten vielä parantumaan siellä. Sitten moni ihminen laittoi, että vähän parempia niinku hengailutiloja ja sitten vähän niinku vaikka esimerkiksi penkkien paranteluita, vaikka jollakin sohvatyyppisillä. Sitten on vaiserottu niinku erilaisilla koristeilla ja kasveilla niinku ympäristön niinku vähän pehmentämistä ja vähän erilaisilla valoilla myös. Sitten aktiviteetti ja toiminta oli myös todella yleinen niinku vaihtoehto, mitä sinne oltiin ehdotettu laitettavaksi. Näillä saataisiin todella paljon niinku myös sitten niinku ihmisiä vähän niinku jäämään kauppakeskuksen jälkeen, kun on käynyt ostoksilla siellä niinku hetkeksi kavereiden kanssa vaikka sinne just niinku niinku olemaan, vaikka käydään niinku OKS tai kolmaa, niin kauppaa jotain epäitä ja jäädään sinne vielä niinku hengailemaan siksi niinku puolesta riippuen, jos halutaan mennä vaikka muualle junalla, niin se on hyvä paikka olla, varsinkin näin kylminä aikoina. Sitten tässä kysyttiin vähän, niin kuin, kuinka viihtyisä niin tämä kauppakeskus on, että niin kuin huomataan, niin kuin, että toi, niin kun lähdettiin ykkösestä vitoseen, niin toi kolmonen ja nelonen oli niin kuin kaikista niin kuin yleisimmät. Ja tässä huomataan, että kuitenkin parannusta löytyy, mutta kuitenkin se on erittäin niin kuin hyvällä mallilla vielä niin kuin tähän mennessä. Kuten kuitenkin monissa kauppakeskuksissa niin kuin varmaan kaikki ollaan käyty, niin onhan niitäkin aivan niin kuin järkyttäviä niin kuin ihan sokkeloita. Että kuitenkin tässä mielessä Ranilla on hyvä niin kuin lähtöpiste niin kuin siihen, että pääsee saada niin kuin hyvä kauppakeskus niin kuin siitä vielä tästä eteenpäin, vaikka se on niin. Hyvä pohja, hyvä rakenne ja tästä pääsee hyvin myös menemään niin kuin eteenpäin. Joo, tässä oli meidän tiimityöstä vielä, että meillä oli hyvä yhteishenki ja ilmapiiri, että saatiin niinku hyvin niinku asioita aikaan. Että vaikka arvottiinkin nämä ryhmät, niin mun mielestä niinku saatu tosi hyvä ryhmä tähän. Kyllä, hyvä tämä ehdottis mukana. Ja oli kommunikaatio toimia, näin tiedettiin heti oikeastaan mitä tehtiin. Ja sit
No vaikea oli se ajankäyttö, että tässä oli aika paljon aikaa niin oikeastaan tehdä, että siinä on niin piti keksiä oikeastaan tekemistä, me oltiin niin aika nopeasti valmis. Niin ja sitten vielä toi toteutuskelpoinen idea, sitten kun se saa sitä kestuurikin hetken aikaa keksemään ja saa sitten kun keksittiin, niin tämä kyllä aika hyvin niin sitten pyörimään eteenpäin tämä meidän tiimin idea. Kiitos.